Moikka! Tänään on vuorossa pitkästä aikaa meikkausvideota. Sen niminen suomalainen yritys kun Jeppo lähetti mulle testiin just heille saapuneita About Tone-merkkisiä meikkejä. Ja About Tone on tosiaan siis eteläkorealainen tällainen niin kuin kosmetiikkabrändi. Ja mä oon siis niin innoissani, että nämä on nyt saapuneet Suomeen. Ja Jeppo tosiaan lähetti mulle testiin muutamia näistä tuotteista. Ja he eivät pyytäneet siis mitään sellaista, että mä tekisin tästä niin kuin suoranaisesti videon tai mitään postausta, vaan ihan niin kuin testiin. Mutta mä oon niin innoissani näistä, että mä haluan teidän kanssa lähteä kokeilemaan, että minkälaiset nämä meikit on. Ja voittaako nämä esimerkiksi BBI:n meikkejä, joka on niin kuin tämän hetken mun semmoinen niin kuin lempparikauneusbrändi. Mä en ihan osaa sanoa, että minkälaista meikkiä me lähdetään tekemään. Mä keksin sen siinä vaiheessa sen nimen sille, kun mun pitää keksiä tälle videolle nimi. Mutta aika semmoista niin kuin kuulasta, kaunista, semmoista, millä me saadaan peitettyä tämä. Jos Jeppo ei ole sulle ennestään tuttu, niin heiltä löytyy myymälät Kauppakeskus Jumbosta sekä Kauppakeskus Triplasta. Ja he myyvät niinku sellaista niinku korealaisia niinku ihonhoitoja, korealaisia kauneustuotteita ja paljon niinku tämmöisiä Koreasta peräisin olevia niinku oheistavaroita. Aivan tajuttoman söpöä, yksi mun suosikkikauppa. Ja heiltä löytyy myös verkkokauppa, jonka mä linkkaan tuonne alas. Mä mietin, että me voitais pikkasen muuttaa tätä kuvakulmaa. Mä otan teitä pikkuriikkisen lähemmäs. Noin. Mä siis tuun tekemään tämän meikin käyttäen näitä About Tonen meikkejä, mutta mä tuun myös käyttämään muutamaa BBI:n tuotetta. Multa löytyy ihosta valmiiksi jo kasvorasva ja seuraavaksi me tullaan laittamaan primerina tätä niin kuin peustan tällaista niin kuin vaaleanpunaista Pink Tone primeria. Mä oon heikuttanut tätä varmaan oikeasti usealla videolla. Tää on paras primeri, mitä mä olen ikinä kokeillut, ja yksi tämmönen pussukka maksaa about niin 3-4 euroa. Ja tästä kestää semmoselle, oisko 10 käyttökerralle. Ja tää häivyttää niinku sellaista niinku keltaista sävyä ihosta. Meikkivoitena mä käytän BBI:n Last Skin, tätä kaikista vaaleinta sävyä. Tää on ihan tajuttoman hyvä. Ainoa miinus on sellainen, että tää on aivan liian tumma mun iholle. Ja tää on kaikista niinku vaalein sävy, jota mun pitää sekoittaa tätä pikkuriikkisen concealerin kanssa. Tästä tulee niinku sellaista mun ihon sävyistä. Normaalisti mä käydän niinku color correctionia tossa niinku silmien alla, koska mulla on todella tummat silmäaluset. Mutta yksi näistä About Tonen tuotteista on concealeri. Niin päätin, että mä teen mieluummin sillä lailla, että mä testaan suoraan kuinka hyvin se niin kun peittää tummia silmäalusia niin kuin tämän meikkivoiteen jälkeen. Mulla on siis itellä niin, että mulla meni tosi kauan aikaa oppia tavallaan tykkäämään mun kasvoista ilman meikkiä. Mä en tiedä johtuuko se niin kun siitä, että mulla on ollut nuorempana tosi paha akne. Ja jotenkin niin kun mä automaattisesti ajattelen, että mun iho näyttää huonolta ilman meikkiä. Mutta oikeastaan vasta niin kun ehkä viime vuoden puolella mä oon alkanut tavallaan sietämään mun kasvoja ilman, että niissä on niin kun ihan hirveästi niin kun kaikkia tuotteita. Opetelkaa tykkäämään teidän ihosta, se helpottaa teidän elämää valtavasti. Seuraavaksi me päästään kokeilemaan About Tonen concealeria. Tää taitaa olla, mä katsoin, että olisi ollut se vaalein sävy. Tätä on tosiaan 2 sävyä myynnissä Jepolla. Ja tää näyttää tosiaan tältä. Mä vähän pelkään, että tää on ehkä pikkuriikkisen tumma tähän meikkivoiteeseen. Mun on ihan pakko sanoa, että siis tää ei oikeasti näytä näin valkoiselta tää meikkipohja. Tuo ringlight jostain syystä nyt korostaa tätä. Mutta lähdetään kokeilemaan. Okei, tää on huomattavasti tummempi kuin tää mun meikkipohja. Mutta ainakin tää, kun tää on nyt näin lämpimän sävyinen, niin tää peittää nuo tummat silmän aluset. Mutta siis, joo, mun olisi ehkä ihan vähemmän pitää laittaa tuo concealeria. Mutta ei haittaa, lähdetään kokeilemaan. Ainakin tää levittyy tosi tällainen kivasti. Ihan yllättävän hyvin tää peittää niinku tummuutta silmien alta. Voisin tehdä niin, että mä laitan ainoastaan tämän enkä nyt ollenkaan ollenkaan vaaleampaa sävyä, niin katsotaan mille tää näyttää sitten valmiina. Seuraavaksi meiltä löytyy 3 erilaista puuteria. Eka on tällainen niin kuin musta, ja jos muistan oikein, tää on semmonen, joka niin kuin tasoittaa ihon sävyjä. Ja mä ajattelin, että mä tuun pikkuriikkisen kokeilemaan näitä jokaista ja katsotaan, että mikä näistä on se, joka niin kuin kaikista parhaiten sopii mun iholle. Oi, katsokaa, tässä on tämmönen söpö läppä. Mä katson, saisinko mä swatsattua näitä jotenkin näyttävästi silleen kädelle. Tässä on mukana tällainen niin kuin tämmönen juttu. Ja let's see. Tää mun mielestä ainakin silotti ihan hirveästi ryppyjä mun kädeltä. Mulla on siis aivan järkyttävän kuivat kädet talvisin. Tää seuraava on puolestaan vaaleanpunainen ja tää sävy on sellainen niin kuin persikkainen. Ja tää taisi olla niin kuin semmoisen glow-efektin antava, eli vähän semmoinen niin kuin shimmermäinen, hehkuvampi, kiiltävämpi. Ja katsotaanpa,
tästä näkee, että on huomattavasti niin kuin tummempi kuin tuo äskeinen. Katsotaan, mitä tulee. Tässä on jälleen käsi. Laitetaan se tuohon ja näkyyköhän se? Tässä yllättää se, että siis tää ei näytä iholla niin silleen niinku lämpimän sävyiseltä, vaan tosi tämmöiselle niinku ihon värin sulautuvalta. Ja tästä taas tuntuu, että ainakin mun käden juonteista tää ei peittänyt niitä, mutta aika enemmän korosti niitä. Tämä kolmas on tämmönen niin kuin sinisen värinen ja tää on läpinäkyvä, eli tällainen niin kuin valkoinen. Ja mä veikkaan, että tää on just semmonen, joka sopii niin kuin ehkä parhaiten mulle, koska jos nuo sävyt ei täysin matchaa, niin valkoinen yleensä on. Se tosin riippuu siitä, onko tää valkoinen vai onko tää semmonen, että tää niin kuin muuttuu läpinäkyväksi. Laitetaan käsi tuohon ja aletaan taputella. Ainakin siitä jotain tulee. Näkyykö mitään? Tää on semmonen ehkä huomaamattomin, mutta kyllä tässä näkee, että tasoittaa ihon sävyä. Mä päätin tehdä näin, että mä kokeilen jokaista näitä ihan pikkurikkisen ihon ja katsotaan mikä näyttää parhaimmalta. Aloitetaan ihan pienellä määrällä, niin nähdään, että miten tää reagoi. Okei. Mä voin olla väärässä, mutta mun mielestä tuo tasoittaa. Kokeillaan noita kahta muuta. Mä oikeasti kiinnostaa, että onko näissä oikeasti niin hyvä tai niin kova se sävyero, mitä tuossa niin näyttää. Ja tästä Peachistä mä vähän oon silleen, että tää todennäköisesti on mulle liian tumma. Joten kokeillaan sitäkin huomaamattoman kohtaan, joka mun tapauksessa on otsa, kun siihen tulee otsatukka. Okei, joo. Tässä se näkee vähän, että tää on pikkurikkisen ihon sävyä niin kuin tummempi. Mutta mä lähden kumminkin vetämään tän otsan tällä. Mä siis normisti käytän todella niin kuin paksua meikkivoidepohjaa, niin se on yleensä aika vaikea saada niin kuin tasot niin kuin kiinni puuterilla. Mutta tässä ainakin tuntuu, että tää on jo aika hyvin kiinnittänyt tän meikkivoiteen, vaikka mä en ole tätä vielä paljon laittanut. Tää ei ainakaan mun mielestä näytä silleen tummemmalta kuin tuo meikkipohja, joten tehdäänpä silleen, että kokeillaan vielä ihan viimeisenä mustaa vaikka niin kuin tänne puolelle kasvoja. Mä pelkään, että tää on nyt silleen, että näyttää niin kuin mulle tosi hyvältä näissä kuvausvaloissa, mutta sitten sinne kameraan tää näyttää ihan väärältä ja epätasaiselta ja mä vaan hehkutan täällä, että voi että kun tulee tasainen tulos. Nyt kun katsotaan, niin todennäköisesti mä oon vähän niin kuin liian kovaa painellut tällä, koska täältä näkyy, että mun ihosta on vähän lähtenyt meikkivoide. Ja siis mun kasvot tuntuu jännältä, tosi jäykiltä. Ihan kuin tää meikki tai tää niinku puuteri kiristäisi jollain lailla. Mä voin olla väärässä. Mut siis tää tuntuu ihan eriltä kuin se on tavallinen puuteri. Okei, siirrytään seuraavaksi kontouriin. Mulla löytyy täällä sävyssä 02 Cool Shade, 2 tämmöstä niinku contour-sävyä. Ja saisiko tää tarkennettua jotenkin? Mä siis käytän normisti kontourissa näitä BB Ain paletteja, koska ne lähtee niin helposti blendaantumaan. Että ne ei ole niin semmosia jämäkkiä. Ja lähdetään testaamaan. Kyllä se tuli näkyviin. Mä face-tunetan itseäni sitä täysillä siihen pikkukuvaan, että tää meikki näyttää niinku siedettävältä. Okei, tästä tää näyttää niinku... No, kylläpä meni taas tasaisesti. Tuo toinen on niin paljon ylempänä kuin tuo toinen. Okei, tässä on sama kuin BB Ain. Eli tää blendautuu tosi hyvin. Eli ei oo huolta, jos tää laittaa vahingossa liikaa. Mä oon tehdä vielä sellaisen testin, että mä laitan näitä puutereita, tätä pinkkiä, mutta ainoastaan niin kuin siveltimellä. Onko siinä eroa? Ehkä siitä ei tule niin semmonen raskas. Okei, mä todennäköisesti olen laittanut aivan liikaa tätä puuteria. Siis kattokaa, ihan pikkiriikkinen siveltimen käyttö. Murensin sitä noin paljon. Eli todennäköisesti ideana ei ole laittaa niin paljon kuin mä oon nyt tässä laittanut. Ja se on ollut tässä se, miksi tää ei ole toiminut mulla. Mut siis siveltimellä tässä tuli paljon tasaisempi. Niin kuin oikeesti. Ehkä mä en vaan osannut käyttää tuota tyynyä. Seuraavaksi mä laitan poskipunaa. Ja tää ei ole About Tony, vaan tää on tää BB Ain Last Blush-sävyssä Rose Blossom, eli se kaikista tummin. Ja tähän siis näyttää aivan järkyttävän tummalta, mutta tää näyttää yllättävän hyvältä iholla. Mä oikeastaan vasta ihan vähän aikaa oppinut, että mulla niinku parhaalta näyttää, jos mä laitan poskipunaa tähän enkä niinku sinne tänne ylös. Vaan jotenkin niinku, ehkä mun kasvojen muoto jotenkin korostuu paremmin, kun sitä näyttää tohon. Seuraavaksi laitetaan About Tonein tällaista highlighteria. Ja tää on sävyssä 02 Candy Light, eli vähän niinku se tummempi sävy näistä. Tai ehkä vähän semmonen niinku lämpimämpi.
Ja tätä jos laittaa silleen niin kuin tosi pehmeällä siveltimellä, niin siitä tulee semmonen kaunis luonnollinen kuulos, mutta jos on vähän tämmönen kovempi sivelin, niin sit se tulee vähän niinku tolleen näkyvämpi. Ja mä ite jotenkin niinku, mä oon vieläkin niin jumissa jossain niinku 2016, jolloin niinku highlightin on haluttu olevan semmonen niinku pomppaava. Tää oikeastaan aika söpö. Normisti mä käytän semmoista ihan niinku jään kylmää, mutta mun mielestä tääkin on niinku tosi kiva. Tää korostaa kivasti tota niinku poskipunaa. Okei, pidetään tässä vaiheessa ihan pikkirikkinen breikki. Mä käyn hakemassa juotavaa. Käy säkin hakee itsellesi jotakin, ota jotain naposteltavaa, ota jotain hyvää juotavaa ja palataan pian takaisin. Tää seuraava tuote on tällainen glitterinen luomiväripaletti. Tää luomiväripaletti on sävyssä My Fairy ja tässä näkyy näiden niin kuin, sävyjen nimet. Eli nää on niin kuin Love the way show yourself. Aasialaisessa meikeissä pigmentti harvemmin on yhtä semmoista niin kuin pigmenttistä kuin mihin me ollaan niin kuin täällä länsimaissa totuttu. Ja syy on siis ihan siinä, että kauneustrendit ja meikitrendit on erilaiset. Esimerkiksi mä itse olen tottunut enemmän semmoisen todella tummaan ja pigmenttisen ja värikkääseen meikkiin, kun taas Etelä-Koreassa se trendi on enemmän sellainen niin kuin hillitty ja maanläheisempi. Käytetään niin kuin enemmän semmoisia niin kuin luonnollisia sävyjä, mutta siellä on mukana tosi paljon niin kuin tämmöisiä shimmereitä ja glittereitä, jotka tekee sitä meikistä aivan tajuttoman kauniin. Mä oon oppinut semmoisen jutun, että kun tällaisia värejä käyttää, niin kannattaa laittaa joku tummempi sävy tonne pohjalle, että se tavallaan pomppaa esiin. Koska jos mä nyt lähden laittamaan niinku vaalea glitteriä tohon, niin se ei näy mun meikistä niinku kamalan hyvin. Eli mä tuun nyt ottaa tässä vaiheessa BBI:n nuo luomiväripaletit mukaan, ja mä lähden niitä laittamaan tonne niinku pohjalle, ja sen jälkeen mä laitan näitä päälle, että se vähän niinku pomppaa enemmän esiin. Nämä on nyt kamalan kuluneen näköisiä, koska mä käytän näitä suunnilleen joka päivä. Mutta multa löytyy täältä siis tää BBI:n tällainen niin kuin, vähän niin kuin lämpimämpiä sävyjä oleva paletti. Ja sitten puolestaan tämmöisiä kylmempiä sävyjä. Ja nämä on molemmat saatu myös Jepolta. Tossa niin kuin, olisiko ollut viime keväänä, muistaakseni. Ja nämä on todella hyvät siihen, jos tahtoo lähteä tekemään semmoista vähän niin kuin tummempaa alusmeikkiä tai semmoista niin kuin, miten se sanois, semmoista niin kuin pohjaa, että glittermeikit näkyy paremmin. Mä aloitan tällä niin kuin lämpimän ruskean sävyllä ja mä laitan sitä ihan chillisti tonne niin kuin sisäkulmaan. Mä tarvitsen tähän peilin. Ideana on siis, että tehdään tästä todella tämmönen niin kuin kevyt. Sellainen, että niin kuin nämä värit ei pomppaa hirveän kauas, vaan ihan vaan, että ne glitterit silleen chillisti näkyy sieltä. Voi kyllä hyvinkin olla, että kun mä lähden tekemään tätä, niin tää lähtee vähän käsistä. Seuraavaksi mä otan tästä kylmemmästä sävystä kaikista tumminta ja mä tuun pikkurikkisen ihan niinku tosi vähän laittamaan sitä tonne niinku silmäkulmaan. Et se tekee luomasta ihan pikkasen niinku, se vähän erottaa sen tosta. Mä huijan nyt sen verran, että mä laitan pikkasen tätä niinku BBI:n punaista tonne. Ihan vaan, koska mulla yleensä aina meikit on semmosia punertavia. Niin jotenkin ehkä se tuntuu kotoisammalta ja on helpompi lähteä työstämään sellaista sävyä. Okei, sit hypätään glitter-sävyihin. Mua kaikista ne houkuttaa tää punainen täällä. Japan sivulla luki, että kannattaa niinku laittaa tätä, sieltä itse asiassa ihan pieni pala lähti tuosta punaisesta, eli tää on semmoista jellymäistä, eli tätä kannattaa vähän ottaa niinku silleen varovasti. Ja Japan sivulla luki, että tätä kannattaa siis ottaa niinku sormella tai tosi jämäkällä siveltimellä, että tää niinku tarttuu. Tää tulee semmoinen niinku enemmän näkyvä. Ja kuten niinku näitte, tossa niinku tuo hajos vähän, niin sitten kun sitä taputtelee vähän tolleen, niin se niinku palautuu ehjäksi. Mä oon huomannut, että tämmönen jellymäinen niin kun levittyy paljon paremmin kun taputtelee. Ja sitten ihan varovasti tosta niin kun blendaa siveltimellä. Kun näitä sävyjä katsoo, niin huomaa, että 3 on sellaista niin kun todella shimmermäistä. Ja 3 puolestaan semmoista, missä on niin kun isoja kiteitä. Ja mä otan seuraavaksi ton vaalean punaisen. Tässä näyttäisi olevan tämmöisiä isompia nämä kiteet. Jonkin verran nuo kiteet meinaa tarttua ripsiin, mutta ei se niinku pahalta näytä. Mä huomasin, että tää violettisävy on vähän tämmönen shimmermäinen, eli tehdäänpä semmonen harjoitus toiselle silmälle, että laitetaan niinku violettia tohon sisänurkkaan, ja sit laitetaan siihen päälle vielä valkoista. Okei, tää näyttää upealta. Oh my god. Tämä on upea. Tässä näkyy muuten tosi tämmöiset kevyet swatchit näistä.
Tuosta Jeppon paketista löytyy myös muutamia eyelinereita. Nämä on enemmän semmosia niin kuin creamy-tyylisiä niin kuin kajaleja ja nämä on sitten niin kuin nestemäisiä. Ja nämä on sävyssä harmaa sekä ruskea ja nämä puolestaan on musta sekä ruskea. Ja mä ajattelin, että mä tuun käyttämään näitä, koska mä tykkään enemmän nestemäisestä eyelinerista, mutta mä teen näistä myös niin kuin semmoset swatchit, että nähdään, että minkä sävyisiä nämä on. Tässä näkyy tää ruskea. Mä yritin piirtää sydämen, mutta nyt mä tajusin, että se näkyy teille väärinpäin. Mutta todella hyvin levitty. Ja seuraavaksi kokeillaan tätä todennäköisesti harmaata. Jeppon sivuilla lukee, että jos näistä haluaa tehdä vähän semmosen niin kuin utuisen lookin, niin silloin kannattaa blendata näitä ennen kuin ne on ehtinyt asettua paikoilleen. Mutta nämä on nyt ehtinyt olla mun iholla jonkin aikaa. Eli nämä tuskin nyt tästä lähtee mihinkään. Ja mä huomasin just, että tässä on mun sormi, tässä on nämä. Ja jos mä lähden tälleen hankaamaan näitä, niin ne ei ole mihinkään. Mä ajattelin, että mä vielä swatchaan nuo nestemäiset, niin nähdään, että millaiset ne on. Eli tässä on musta. Todella tumma. Mä taisin painaa vähän sille liikaa, että siitä tuli tolleen niinku todella paksu ja se lähti vähän leviämään tuonne mun juonteisiin. Mutta mä vähän varovaisin tämän ruskean kanssa, että tehdään tästä semmonen mahdollisimman ohut. Joo. Eli silloin jos tota painaa vahvemmin, niin siitä tulee tommoista paksua. Mutta tässä näkyy, että mä laitoin tuota ruskeaa todella niinku tommosena ohuen. Okei, tää levittyy hyvin. Mun olisi vähän tehnyt mieli kokeilla sellaista niin kuin jotain erilaista eyelinerilla. Esimerkiksi jotain semmosia kuvioita ja tälleen, mutta mä en uskalla kokeilla ikinä mitään uutta, varsinkaan tässä niin kuin videolla. Mä en kestäis, mun mielenterveys ei kestä sitä, jos mä nyt tässä kohdin lähden kokeilemaan jotain uutta ja mokaan sen. Mutta tää on tosi hyvä eyelineri. Mä käytän siis BBN eyelineria niin kuin suurimmaksi osaksi. Ja ainakin niin kuin tässä niin kuin tällä kokemuksella tää on mun mielestä niin kuin yhtä hyvä. Pitää katsoa, että kuinka hyvin tää niin kuin kestää esimerkiksi niin kuin hikeä ja tämmöstä. Okei, tossa tuo lähti vähän liian paksuksi tuolla sisäkulmassa. Mutta ehkä tän saa pelastettua, voi ei. Pahinta on, jos mä teen niin kuin tonne sisänurkkaan, että siitä tulee tollanen niin kuin ankan nokan näköinen. Ja nyt se näyttää ankan nokalta. Mun vakioripsiväri on edelleen tää Tony Molen Panda Mascara. Tosi hyvä, tosi toimiva. Tää 02 on mun mielestä ehkä vähän parempi kuin tuo 01. Okei, hengitetään syvään. Miten me peitetään tuo? Tuossa ripsarissa on se hyvä, että se lähtee aika hyvin rapsuttamalla ilman, että se leviää. Oh god. No niin, nythän se näyttää paljon paremmalta. Lähdetään kokeilemaan, peittäisikö tämä. Okei, ei paha. Mutta ei kyllä hyväkään. Kokeillaan vielä. Okei, nyt se näyttää tolleen ihan siedettävältä. Tosta. Mut meidän pitää vielä saada puuterilla se tasoitettua. Nice. Pikkasen lisätään tohon vielä luomiväriä takaisin ja sen jälkeen hypätään kulmakarvoihin. Okei, siirrytään seuraavaksi kulmakarvoihin. Tässä About Tonin paketissa tuli mukana tällainen niin kuin, miksi tätä kutsutaan? Vähän kuin tämmönen geeli, millä saa siis laitettua vähän väriä omiin kulmakarvoihin. Mutta kuten huomaatte, mulla itsellä ei kulmakarvoja ole. Eli mulla tälle ei tule tarvetta. Mutta mä annan tän jollekin mun kaverille, joita kulmakarvat löytyy. Mutta täältä löytyy 2 muuta tuotetta, mitä me tullaan testaamaan. Nämä molemmat tuotteet on tällaisia niin kuin todella kapeakärkeisiä, vähän kuin kajaaleja. Tässä toisessa löytyy harja niin kuin tolle kulmakarvoille ja toiselta puolelta puolestaan tällainen niin kuin todella ohut tommonen niin kuin kynäosuus. Ja näillä ilmeisesti voi piirtää sille niin kuin yksittäisiä niin kuin kulmakarvan karvoja. Joten mä ajattelin, että mä tuun tekemään normisti mun kulmakarvat luomivärillä ja sit mä kokeilen näillä tehdä pikkasen semmosia niin kuin mukakarvoja niihin. Normisti mun kulmakarvat on mustat nykyisin, mutta mä teen nyt käyttää tätä niin kuin tummaa sävyydessä BBN paletissa. Mun on vaikeampi tehdä tällaisella niin kuin
hennommalla sävyllä kulmakarvat, koska siinä ei näe niin tarkasti, missä menee rajat. Ja mä en osaa vieläkään tehdä mitään muuta kuin ne perusäkäiset jiirukulmat, mutta mä ihan pikkiriikkisen, ihan vähän yritän kaartaa niitä tälle alaspäin. Okei, nyt meillä on kulmakarvat, silmämeikki, eli jäljellä on ripset ja huulet. Koska mä inhoan tekoripsen laittamista enemmän kuin mitään, niin aloitetaan huulilla. Mutta löytyy täältä on myös BB Ain tällainen niin kuin huulitintti sävyssä mauve. En tiedä miten lausutaan. Mä vähän nyt jäin miettimään, että tää sävy on ehkä pikkasen liian kylmä verrattuna tuohon niin meidän meikkiin. Mut ehkä se toimii. Tai sitten ei. Kokeillaan. Mä lisään tuo huulten keskelle ihan vähän niin kuin tummempaa sävyä. Tää on tää Eglypsin huulitintti. Taitaa olla kaikista niin kuin tummimmassa sävyssä. Laitetaan lopuksi vielä tällaista niin kuin huuliöljyä. Tää on mun mielestä BB Ain kyllä. Ja tää tekee niin kuin huulista semmoset niin kuin todella niin kuin, en tiedä onko lasimainen oikea sana, mutta todella niin kuin semmoset niin kuin aivan ihanan näköiset. Rakastan. Okei, tämä meikki alkaa näyttää hyvältä. Laitetaan vielä tekoripset paikalleen. Okei, nyt on ripset paikallaan. Mä käyn vähän sen laittamassa hiuksia ja ehkä jotain muuta vaatetta päälle. Ja katsotaan kohta, millainen tästä lookista tuli valmiina. Okei, tällainen tuli valmiista meikistä. Mä otan teidät pikkiriikkisen lähemmäs, niin voidaan katsella yksityiskohtia ja ihohuokosia tarkemmin. Noista meikeistä mun oma lemppari oli ihan ehdottomasti se luomiväripaletti, missä on näitä kaikkia glitterin sävyjä. Aivan tajuttoman ihana, tulee ehdottomasti käyttöön. Vaikka mä olin puuterin suhteen tosi epävarma aluksi, niin nyt kun tätä katsoo, ainakin niin kuin tälleen ei kameran läpi, niin tää näyttää mun mielestä yllättävän niin kuin hyvältä. Ja tää ei ollenkaan enää kiristä niin kuin mistään kohtaa. Ja mä veikkaan, että se kiristys johtuu ehkä siitä, että mä laitoin sitä puuteria aivan liikaa. Tai sitten se on semmoista, että se on suunniteltu enemmän niin kuin öljyiselle iholle. Että se kuivalle iholle tekee sitten silleen, että se vähän tuntuu niin kuin kireämmältä. Mutta mä tykkään. Musta näyttää tosi söpöltä. Mikään näistä tuotteista ei oikeastaan ollut semmoinen, mistä mä en olisi niin kuin pitänyt. Nämä kaikki oli tosi hyviä, ne mitä mä niin kuin pääsin käyttämään tässä. Ja oikeasti mä tykkään tästä lopputuloksesta. Jos sua kiinnostaa näiden meikkien testaaminen, niin mä laitan linkkiä Jepon verkkokauppaan tuonne alaboksiin. Ja niin kuin mainitsin videon alussa, niin Jepolta löytyy myös myymälät kauppakeskus Triplasta sekä kauppakeskus Jumbosta. Okei, tää on jo liian lähellä teitä. Äkkiä pois. Mutta toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!